Axonia. No niin, nopeita ratkaisuja. Suu kiinni ja ylös sieltä. Kuvaako me teitä vai molempia? Tuli. Hyvä, mitä sait? Hyvä, kun lähtee pois. No niin.
Oho. Nouse ylös, nouse ylös. Toinen väärä puoli. Lahja sinulle. Minä. Joo, tää on Jussi. Ai
Ei pysty. Ei pysty. Mä tässä, älä tuu huolehtia tästä. Ai kunnon nöyryksi.